Niin, voin mä mennäkin siis, jos on pakko. Oh. Illalla on tänään tarjolla meille ristapataa. Sori! Heti tökkäs, uus! Alueelle rakennetaan 2 kahvilaa ja sitten tämmönen ravintola semmoisille kävijöille, jotka ymmärtää. Huumorin päälle. Ei se katso. En mä katsokaan. Onko täällä sun huvipuistolla tai mikä ihmettää nyt? Elämysmaailma on varmaan oikein. Elämysmaailmalla mitään tekemistä oikeiden viikinkien kanssa. Kato, nyt tästä sun suunnitelmasta paistaa läpi siis täydellinen tietämättömyys sekä muinaishistoria että viikinkikulttuuria kohtaan. Mm. Muinaishistoriaa sekä viikinkikulttuuria kohtaan. Ja hyvää huumorintajua. All right! Kaikki mukaan. Ai. No niin, joo, alueelle rakennetaan 2 kahvilaa. Sitten... Poistu. Mua on pakko olla. Poistuis. Et sä oot nyt pitkästä aikaa semmonen henkilö, johon mä oon oikeesti halunnut sitoutua. Henkilö. Mm. Onhan tää. On tää aika rankkaa. Ette poukkoile? Ei poukkoile, mä lupaan. Hyvä, että lupaat. No joo, tän kerran. Jee! Kiitos, uudestaan. Sori. Ei mitään. Se on heti hyvä. No niin, mennään vaan. Itelle jää ihan hyvä olo. Hyvä. Miks et sä vastannut, kun mä yritin laittaa sulle viestiä? Hei, mun loppu akku ja junassa ei ollut kenttää. Ei kun mitä nyt niin mennyt. Sä anot ihan sekaisin koko päin. Mulla on lupa, kaupungin lupa. Oppilaat näköjään kuitenkin tykkäs. Vielä uudestaan suuntaan. Varmaan oot kuvannut tämänkin koko jutun tässä. Meniköhän tuo? Eli mistä? Ai joo. Noniin. Kerää itse. Siitä, että kyllä sä oot pyytänyt multa jo anteeksi. Ajattelin marraskuuta ja marraskuun ilmoja. Kyllä hymy hyytyy. Niin. Voidaan luoda. Se on Niklas. Mä näen tuolta kaikkea. Mä näen. Mä näytän siltä, että mä... Et mut on tiputit tuon Stadikan tornista ja nostettu tämän penkille. Mä oon 5 senttiä pidempi kuin normaalisti. Toni, onks tää hyvä asema? Ah. Toni! Onks sinut nyt hyvä olla korkkarilla?